Tervetuloa Paulin pakeille. Tällä kertaa kuulemme tarinoita terveydestä Maija Lemettisen kertomana. Tervetuloa Maija. Kiitos ja kiitos kutsusta. Minkälainen terveystarina sinulla on? Mistä se saa alkunsa? No minun tarinani saa alkunsa siitä, että kun tästä terveydestä nyt puhutaan, niin minulle tuli tämmöinen homesairastuminen työpaikalla. Ja tosi rankka juttu oli, että jouduin käymään niin kuin ammattitautiasian niin kuin tavallaan läpi siinä, että kun sairastuminen tapahtui ja ihmeteltiin, no mitäs mulle on tapahtunut, niin sitten ruvettiin tätä tutkimuksia tekemään ja muuta. Ja se oli kyllä todella uskomusjärjestelmiä niin kuin ravisuttava tapahtuma tavallaan mun elämässä. Niin jouduin käymään niitä tutkimuksia siellä. Ja sitten siellä kaikkea mielenkiintoisia alkoi tapahtua, ihmeellisiä asioita, että tuli niihin papereihin niin kuin vääriä diagnoosia tavallaan, tai sille, että sulle on tehty tämmöinen tutkimus, jota mulle ei ollut oikeasti tehty. Sitten oli niitä vakuutusyhtiökierteitä, että se on todella rankka ja pitkä kokemus, kuka siihen joutuu, että saattaa 10 vuotta veivata sitä vakuutusyhtiöasiaa. Ja sitten on jopa käyty niin kuin korkeimmassa oikeudessa niihin asioiden kanssa, koska nehän pitäisi olla niin kuin työnantajan tällaisia asiakkaille ottamia vakuutuksia. Niin sitten vihoviime minunkin asiassani käytiin siellä korkeimmassa oikeudessa. Ja sitten sieltä tuli mulle niin kuin lainvoimainen päätös, että ne korvaukset niin kuin on velvoitettu maksamaan. Mutta sittenpä siinä tapahtui taas mielenkiintoinen käänne. Sitten taas puotettiin se korkeimman oikeuden päätös sinne vakuutusyhtiöön. Ja siellä sitten äänestettiin, että annetaanko tuolle ihmiselle korvauksia vai ei. Ja siellä tuli äänestys, tuomari ääni 4-1, jotta eipä niitä korvauksia tarviikaan maksaa. Niin jotenkin tämä oikeustaju ja oikeusjärjestelmä, kaikki on ravistettu niin kuin omassa elämässä, että mites nämä voi mennä näin. No mä menisinkin jo heti kysyä, että niin. Mikä osa sun uskomusjärjestelmästä no romutettiin, kyllä, niin sä jo sen kerrat. Niin, se oikeusjärjestelmä tai oikeudentajuisuus, ne niin kuin kaikki ravistui siinä matkalla. Ja kun näki, mitä kaikkea voi niin kuin tapahtua oikeasti, ja kun ne itse omalle kohdalle tapahtui, niin se oli jotenkin semmoinen niin kuin aika hurja tapahtuma elämässä. No oletko sä miettinyt jälkeenpäin, että mikä tämän kohtelun tarkoitus sun elämässä on ollut? No kyllä se ehkä se raha ja valta puhuu välillä näissä asioissa, että kuka niihin korvauksiin on oikeutettu ja kuka niihin ei ole. Ja sitten kun minä olin riittävän kauan tätä
järjestelmää katsonut ja sitten semmoisia öitä oli, että istu altaan kerta kaikkiaan nukuit, kun tuntui, että tukehut siihen, kun oli se hengitysti, että kurkku, keuhkot, kaikki siinä kunnossa. Ja itkuni, itkin sinne tyynyliinaa oikeasti, että sitten alkoi vaan niin kuin oma sisäinen tämmöinen juttu herätä, että hei, eikö mitään muuta keinoa ole niin kuin hoitaa itteensä. Ja sitten mulle tuli ihana ystäviä semmoisia, jotka oli tietoisia näistä muistakin niin kuin hoitomuodoista ja muusta, niin sitten mun yksi tuttava rouva sanoi, että no mitäs jos menisit tämmöiseen antioksidanttitutkimukseen ja silloin oli siihen aikaan hiusnäytteistä otettiin ja on toki käynyt sitten antioksidanttilinikallakin, niin sitten mun elämä mullistui ja muuttui täydellisesti, kun mä kohtasin sellaisen lääkärin tai miehen, joka teki näitä tutkimuksia. Ja sitten kun ne tutkimustulokset tuli, että oikeasti ruvettiin sitä juurisyytä etsimään, kun oli vaan siihen asti lääkettä. Ja kun huomasi itse, että no se oire pikkasen helpottaa, mutta se olo ei vaan siitä niin kuin parane. Että se ei 1,6 kilometriä niin lenkki, niin tuntui, että sä et pysty kävelemään sitä, kun oot niin huonossa hapeessa kerta kaikkiaan. Kerrotko katsojille, että mikä se juurisyy oli? No niin, sitten oli tämmöinen mielenkiintoinen, kun lähdettiinkin sitä antioksidanttitutkimusta tekemään ja HIV- ja ravintoaineita, niin tämä lääkäri oli niin hyvä, se oli pysäyttävä päivä, kun ne tutkimustulokset oikeasti tuli sitten, niin sitten se sanoi se lääkäri, no anteeksi kirosana, mutta tämä on pakko sanoa, koska se tuli niin spontaanisti, perkele! Jos sinä et alkaa hoitaa itseäsi, sinä tilata ruumisarkku. Se oli niin kuin se herätys. Kuulostaa siltä, että hän ei ollut kotimainen henkilö. Ei ollut, että se tuli näin. Ja just tämmöinen, sitä olisi voinut ehkä ottaa herneen nenää, että sulle sanotaan oikeasti näin. Mutta siitä lähti se herätys, että niin, katsopas nyt, sulle ei ole kaikki vitamiinit, HIV-aineet suolasta lähtien puuttu elimistöstä, että sulle ei ole niitä. Ja sitten mä aloitin siitä, hän osasi määrätä, että ala syömään tuota ravintolisää ja semmoista sinkkivalmistetta ja muuta, että millä niin kuin aletaan sitä immuunipuolustusta puustata, niin kuin, koska se oli aivan romahtanut, kun se lääkepaljous oli todella paljon, että siellä ei ollut enää sillä omaa immuunipuolustusta käytännöllisesti mitään. Ja sitten mä rupesin siihen ottamaan kaikenlaisia hoitoja, vyöhyketerapiaa. Se oli niin kuin ensimmäinen se vyöhyketerapia. Ja sitten käydään Maija hoito kerrallaan, niin joo. Minkälaisia vaikutuksia sillä vyöhyketerapialla oli? No kyllä, se alkoi niin kuin boostata sitä omaa elimistöä tavallaan, niin kuin, omia niitä puolustusjärjestelmiä. Sekin rupesi aktivoimaan, niin kuin, että huomasi heti, jotta sun on helpompi hengittää. Ja sitten mä sitä, miten viisaita vyöhyketerapeuteissakin on, niin mulla oli semmoinen, kun se oli hoitanut mua aika lailla, se tuttu tietty ihminen, niin sitten se kerran mulle sanoikin, kun se jalanpohjista tuosta hoiti, että hei, että nyt on jotakin sun keuhkojen päällä, että tänne ei pääse niin kuin tänne keuhkoon. Niin sitten mä menin lääkäriin ja tutkimuksiin, niin sitten siellä oli ihan oikeasti ongelma semmoinen, että niinku keuhkoista imettiin niitä limapötköjä pois. Että ne oli niin tiivistä limaa täällä keuhkoissa, että ne imettiin, tehtiin semmoinen tutkimus ja puhdistus sitten. Niin näin viisas oli tämä vyöhyketerapeutti, joka sitten ohjasi minut siihen, että mene nyt lääkäri. Että täällä on joku täällä keuhkoissa oikein paha tukous, kun huomasin sen hengityksestä ja olosta, että nyt ei ole niinku oikein. Mistä sä löysit näin viisaan vyöhyketerapeutin? No se oli ihan minun naapurista siitä. Ja tämä oli vielä hauska sattuma, kun yksi lääkäri rouva minulle ehdotti, että hei, oot sä kokeillut tällaista? Että sä oot ihan kauheassa kunnossa, sanoi suoraan, kun aina oli ääni poissa ja aika rajut ne oireet todellakin. Niin hän sitten suositteli mulle, niin kuin suosituksen kautta, ootko kokeillut? Mä sitä en, mutta voisin kokeilla. No ja mikä, siitä alkoi. No mikä oli seuraava hoitomuoto, johon sä No sitten mä oon käynyt ihan näitä roosenterapiaa ja... Kerrotko taas katselle, että mitä on roosenterapia? No roosenterapia on tämmöistä kosketushoitoa ja siinä käyvää. Ja kun tiedät, että sä käyt tommosen valtavan ison prosessin tavallaan läpi, sen sairastumisen, sitten nämä kaikki järjestelmät, mitä siihen kuuluu, niin
Sullahan on tunnekehossa niin kuin ne kaikki jutut. Sitten kun tätä hoitoa ruvettiin antamaan, tämä Roosen terapia, niin sieltä alkoi purkautua vaan ne kaikki varmaan vihaa, kiukkua, pelkoa. Siellähän ihmisellä kaikki on, niin kuin, ne jää niin kuin sinne kehoon muistiin. Sitten oli mieletöntä, kun se vaan tuli itkuna, tiedätkö, ulos, kun se oli sitä hoitoa annettu, sitä Roosen terapia. Se tuli vaan itkuna ulos se. Kaikki, mikä sinne oli sullottu vielä sisälle kaiken tämän sairastumisen lisäksi. Mulla on tapana kysyä, kun kaikki katselijat ei välttämättä tiedä näitä sivistyssanoja, niin mikä on tunnekeho? No, meillähän kaikki nämä ajatukset on, tunteet on, niin tavallaan ne kaikki ollaan sullottu, mitä me ollaan asioita koettu tavallaan elämässä, niin kaikkihan ne jää tänne tunnemuistiin. Joku on sanonut sulle pahasti tai ikävästi, niin sä säilöt tavallaan tänne tunnekehoon ne kaikki sun jutut, mitä sulle tulee, hyvät ja huonot. Ja nyt sä otit nämä talletukset sieltä pois. Joo, kyllä. Tai se niin. Hoitaja, ruusaterapeutti. No miten sä hänet löysit? No se oli vaan ihan, kattelin vaan sen alueen, Jyväskylän alueen Roosen terapeuttia, niin sitä kautta sitten hänet sieltä löysin. No mikä oli seuraava hoitomuoto, jota sä käytit? No sitten mä läksin itse opiskelemaan. Mä ajattelin, että tässä täytyy olla jotakin näissä jutuissa ja hoidoissa, niin sitten mä lähdin itse opiskelemaan niin kuin homeopatiaa. Sitten ihan niin kuin energiahoitoja. Tai pysähdytään taas, että no mihin tämä homeopatiahoito perustuu? No siinä tavallaan mennään sinne juurisyyhyn niillä tuotteilla. Että mä voin kertoa omakohtaisen kokemuksen, kun aina tulee vaan, että no ei homeopatia toimi tai muuta, niin mulla oli semmoinen henkilökohtainen oma kokemus, että olin vielä aika huonossa hapessa silloin ja oltiin keilaamassa. Ja sitten mä olin tosi huonossa kunnossa, että tuli kaikki jalat ja kädet kipeäksi, että istumaan ei astumaan pystynyt oikeasti. Se oli niin kipeä se kroppa. Niin sitten, sitten homeopaattisia niitä, kun oli opiskellut. Ja sitten tavallaan otin kaikki, että tuo on kipuun, tuo on tuohon, tuohon. Ja sitten ei, mikään ei auta. Sitten tuli niin kuin joku ohjaus täältä, plonks, ota se keuhkoaine. Ota keuhkoaine. Ja se oli ihan käsittämätön, kun sä sait sen oikeanlaisen aineen homeopatiasta, sen keuhkoaineen, mikä oli sun heikkous täällä, niin se tuntui vaan se kehosta, että nyt mä ymmärrän, miten tää toimii. Kaikki katsojat eivät niin. Välttämättä taas tiedä, että mikä oli se ohjaus, joka tuli. Että. No kyllähän se joku sisäinen tämmöinen järjestelmä täältä sanoi, että kokeile vielä tuota ainetta. Liittyykö se jotenkin intuitioon? No tai... kyllä se varmaan siihen liittyy. Ja sä ilmeisesti luotat siihen intuitioon. Niin, kyllä. Ja mä voisin tästä hauskan tarinan kertoa vielä sitten. Meidän naapurin mummo oli yli 90 silloin. Ja sitten se oli käynyt lääkärissä, että polvet on niin kipeät, minä en pääse tuonne vessaan kynnyksen yli. Mulla on niin kipeät jalat ja lääkäri antoi lääkkeet ja ne ei auta mitään. Ja sitten mä olin näitä homeopatiaa opiskellut, niin mä sitten hänelle ehdotin, että haluaisitko koitella, että voisi olla ehkä apua tämmöisestä tuotteesta. Oli silloin niitä Reykjavikin tippoja semmoisia ja sanoi, tuo vaan, minä kokeilen niitä. Ja sitten tämä ihana mummeli kokeili ne homeopaattiset ja käytti ne ja sitten kun me nähtiin kuule ulkona, kun hän oli kova liikkumaan ja muuta, niin sitten tuli vasta, sanoi, kuule, sinä olet parempi kuin lääkäri. Hän oli saanut avun niistä homeopaattisista. Ja hän oli tosiaan, hän eli 97 vai oliko jopa 98, niin hänelle oli se liike. Sanoi, minulla ei ole mitään, jos minä en pääse liikkeelle. Ja hän, niin kuin, että näin pienillä asioilla voidaan joskus auttaa sitä ihmistä. Niin kuin homeopatiassakin ja näin, että hän pääsi tosiaan liikkumaan ja kynnyksen yli ja muuta. Että. Monestihan sanotaan, niin. Että liike on lääke. Että kyllä. Että mummo pääsi nauttimaan oikeaa lääkettä. No kyllä. Ja hän loppuun asti sillä rollaattorilla ihan oikeasti meni, vaikka ei päässyt kuin siinä pihassa menemään, mutta se, että se liikkui. Joo. Hän pääsi, sanoi, että minulla ei ole mitään muuta, jos mulla ei ole sitä liikuntaa, että mulla ei ole mitään elämässä. Kyllä, kyllä.
kun jo ikää oli ja aina muisti sanoa, että onkohan tuo Jumala hylännä miut, kun ei ota pois. Mästä kyllä meillä, kun on ähveerit tehty, niin kyllä meidät kaikki otetaan jossain vaiheessa sinne. No mikä oli se seuraava hoitomuoto, johon sä perehdyit? No nämä energiahoidot. Joo. No kerrotko taas katsojille, että mitä energiahoidot ovat? No energiahoidot on, minä olen käynyt semmoinen nyt viimeisin tämä Suomen energiahoitajien koulutuksen. Siellä opetetaan tietyt tekniikat, millä hoidetaan niin kuin näitä kaikkia vaivoja. Voi olla asentovirheitä, sitten tosiaan niin tämmöisiä kiputiloja, kaikkea sellaista, niin siihen tietyt tekniikat, millä me hoidetaan. Onko se lähinnä manipulaatiota vai onko ei se ole. Tämä on ihan, nämä on ne räpylät, ne työkalu, kosketushoitoa ihan, että sitä voidaan tehdä tosiaan siinä paikan päällä ihan ne, niillä tietyillä tekniikoilla opettaa ja siitä mielessä tämä on hyvä, että tätähän voi kaikki niin kuin tehdä ja oppia. Kun meet kurssille, niin sulle opetetaan parhaimmat tekniikat, millä sä voit hoitaa niitä ihmisiä. Sä voit käyttää sitä tosiaan itsellesi ja muille sitten aputyövälineenä siinä. Kun siinä puhutaan energiahoidosta, niin mistä energiasta siinä puhutaan? No, tämähän se on se mystinen kysymys. Täällä on meillä näitä valojakin näin. Eiköhän jostakin noihinkin tullut niin kuin energia, eikö kyllä, vaan? Kyllä. Joo, ja samalta se on tässä käsien välityksellä, että siinä vaan ihmisillä on tämä energia. Kaikkihan meillä on energiaa. Meillä ruuasta saadaan energiaa, ilma on energiaa, kaikki. Ne on meidän polttoainetta. Niin kuin. Ja kaikki liikkuu tässä käsien alla, ja eikä siinä mitään ihmeellistä tarvita. Että eli sä välität sitä parantavaa ja hoitavaa niin, energiaa. Tavallaan ollaan siinä välikappaleena vaan. Ja just näitä virheasentoja, kun katsotaan sitten siitä mittauksia, tavallaan tehdään semmoista kehossa virheasentoja, jos on, niin sitten se alkaa hyvin äkkiä vaikuttaa. Polvi menee, lonkka menee, kun se pitkä aikaa ollaan siinä epätasapainotilassa tavallaan, tai se keho on. Ja sitten näitä kipujuttuja ja muuta, niin ja sitten kun itsekin tosiaan näitä hoitoja nyt tehnyt, niin mä sitä ihan mielenkiintoisia niin kuin kokemuksia on ja hoitotuloksia näistä, että itsekin aina ihmettelen, että siis voiko näin yksinkertaista hoitoa olla ja millä ne ihmiset saa niin kuin apua siihen. No haluatko kertoa jonkun ihmeellisen hoitokokemuksen? No kyllä, tai siis minun mielestäni tämä pitää sanoa, kun suomalaiset raavaat miehet ei ihan varmaan herkästi lähde hoitoihin eikä usko näihin. Kun aina kerrottaa, että on näitä ihmeellisiä uskomushoitoja tai muuta, niin ei tämä ole mitään ihmettä. Niin itsekin olet hoitanut näitä miehiä, niin sitten kun sä alat raavaiden miesten suusta kuulla, kun niillä on ollut kiputiloja, mä oon semmosiakin, jotka on menossa leikkaukseen tai sitten on leikkauksessa käynyt, että niihinkin kiputiloihin voidaan niin kuin hoitoa antaa. Ja sitten on muitakin kiputiloja ihmisillä, niin sitten ne on käynyt lääkärissä ja no ei sieltä mitään löydy sieltä kehosta, niin sitten on näitä niin kuin saanut auttaa ihmisiä ja hoitaa, niin siellä on hyviä näitä raavaiden miesten kommentteja, että joo, mulla on kyllä paita 2 numeroa liian iso. Eli ollaan saatu sitä taakkaa tuolta hartioilta pois. Ja samaten sitten viimeisin, mikä nyt hoitotulos oli tai kokemus oli, että todella pahat niin kuin selkä ja lonkka tänne kipuu ja johtaa jalkaa ja muuta. Niin sitten se mies sanoi, että joo. Mä oon kyllä ihan hömppänä pitänyt näitä sun hoitoja ja sulla ihan niin kuin höpöhöpönä ja aivan huuhana pitänyt hoitoja. Mutta sano kuule, mun täytyy sanoa, että kyllä tässä jotakin tapahtuu. Mulla ei ole enää niitä kipuja. Ja sitten yksi mies, no mä unohdin ottaa ne särkylääkkeet. Mä sanoin, hyvä. Nämä on niin kuin ne semmosia kokemuksia, mitä noista hoidoista tulee. No minkälainen näkemys sulla on, että miten Suomessa yleensä pitäisi suhtautua näihin erilaisiin hoitoihin, mitä sä oot tässä nyt haastattelussa kertonut? Mun mielestä meidän pitäisi niin kuin sitä katsetta ja uskomuksia avata, että enemmän niin kuin tulla katsoa niin kuin ympärille, kun ei ne vanhat ehkä toimi. Meidän pitäisi aina mennä vähän niin kuin syvemmälle juurisyihin sinne, että mistä se, niin kuin se kipujuttu ja muu tulee, että koska kyllähän
itsekin huomaa kehosta sitten, kun siellä on semmoisia, saattaa traumoja ja kaikki elämässä, kun tapahtuu tapahtumia, niin kaikki jää tavallaan kehoon muistiin, niin tämä on niin kuin energiahoito, puhistas niitä, niin kuin sieltä niitä juttuja pihalle välillä. Se on vähän, ja sitten kun me on EFT-täkin opiskellut sitä naputteluhoittoa, niin sitten meidän pitäisi varmaan välillä tämä tietokonettakin tyhjennä, että eihän ne mikään järjestelmä toimi, jos et välillä puhista niitä. Se alkaa hälyttää, piiputtaa se keho, että hei, tuolla on joku juttu, niin sä voit vähän välillä vähän naputella niitä omia juttuja, että hei, tietokone tyhjennetään. Sanoit traumoista, niin voiko jotkut kivut johtua myös edellisten elämien asioista, eli karmasta? Kyllä, mä uskon, ja mulle on tapahtunut semmosia hoidoissa. On vaan tullut, kun on ollut semmoinen selkäjuttu ja vuosikausia on ollut selkäongelma semmoinen ja siihen ei ole niin kuin mitään löydetty lääketieteellistä syytä. Ja sitten mulle vaan intuitiivisesti, taas tämä intuitio tulee, niin tuli vaan siinä hoidossa, että se lähti jännästi selästä ja sitten meni sinne vatsan puoleen näin. Ja mulle tuli vahva viesti siitä, että tässä on joku tämmöinen menne-elämän juttu. Niin sitten nämä on niin ihania sitten nämä kohtaamiset. Sitten kun me soitellaan aina se, ja tätä kun voi kaukohoitonakin, mä oon nimenomaan kaukohoitona tämmöisen hoidon kokenut, niin tehnyt sille ihmiselle, niin sitten mulle tuli se intuitio, että joo, tässä oli joku menneen elämän juttu. Ja sitten oli ihana, kun toisessa päässä siellä ihminen oli ja sanoi, että joo, arvaa, heti piti mennä vessaan ja kaikki tuli läpi. Että niin kova puhistus, niin sitten hän oli kysynyt joltakin vähän semmoiselta, joka kattelee näitä asioita, niin, että oliko tässä tosiaan tämmöinen tapahtuma, niin kyllä hän oli sitä vahvinut, että kyllä siellä semmoinen puhistus lähti. Ja se sanoikin, että no ei mulla sitten seuraavan kerran, kun mä laitoin ne kengät jalkaan, niin ei mulla ole semmoista tuntemusta, että siellä selässä olisi edelleenkin se paha paikka ollut. Että se aukesi niin kuin siinä hoidossa. Meillä alkaa, Maija, tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin mikä on sun terveiset tämän ohjelman katsojille, jotka on kiinnostuneita oman terveytensä parantamisesta? Minä kyllä halusin kaikki haastaa, että jokainen ottaisi se oman terveyttensä niin kuin omiin käsiin tavallaan ja haltuun. Että kukaan muu ei ole niin viisas oman kehon tuntemuksiin ja terveyteen kuin sinä itse. Ja sinä itse päätät, mitä hoitoa sä haluat sille keholle antaa. Se on se viisaus siellä sisällä meistä ja se ohjaus. Ja se, että uskallat niin kuin pelottomasti lähteä kokeilemaan, koska koskaan et voi tietää. Sä voit pienestä avusta, niin kuin kerron näistä homeopatiasta ja hoidoista, niin pienillä avuilla voit saada ittees eteenpäin vietyä siinä terveysasiassa. No voiko se kiteyttää niin, että meillä jokaisella on vastuu omasta terveydestä ja vapaus käyttää niitä hoitoja, mitä siihen tarvitaan? No kyllä mun mielestä. Että se vastuun ottaminen, että sä pystyt ihan pienillä askeleilla tekemään niin paljon oman terveyteen eteen, että rohkeasti kun kaikki tarttuu vaan siihen ja hakee sitä tietoa, kun nykyisin on niin paljon ja nämä on tutkittuja tietoja, että niin kuin energiahoidotkin, niistä on paljon tutkimuksia, että kyllä nämä on tutkittuja juttuja, että ei ole muuta kuin kokeilemaan. Oo avoin. Avaa sydämes ja sielus ja kaikki näille asioille, että uudesta näkökulmasta tavallaan pitäisi ruveta kattelemaan, koska vanhat ei välttämättä enää toimi. Ymmärsikö oikein, että sä kehotat ihmisiä hankkimaan kokemuksia ja tekemään päätöksiä sitten niiden kokemusten perusteella? No nimenomaan, just se kokemus. Sen kauttahan me, jos minä en olisi näitä kaikkia hoitomuotoja ja hoitoja kokeillut, niin en mä voisi niistä puhua, mutta kun mä oon ne itse kokeillut ja tiedän, miten ne vaikuttaa niin kroppaan, niin sitten on helppo suositella, että hei, kokeile ees. Et sä menetä ainakaan mitään siinä. Voiko sinua sanoa kokemusasiantuntijaksi? No joo, aika monesta asiasta on jo tähän, kun aletaan sinne kohta 70 mennä, niin kyllähän tässä jo elämän kokemustakin on ja kaikista, mitä opiskellut, että minusta tämä ihmisen elämä ja tarinat ja kehot ja kaikki, niin nämä on niin mielenkiintoinen yhtälö.
onko se niin kuin laulussa sanotaan, että elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa? No kyllä. Eihän meidän pitäisi sairaudessa ja siinä murheessa, että meidän pitäisi niin kuin nauttia joka päivä sitä elosta. Että, siis tuo on ihan niin kuin huippu, että meillä on tämmöinen elämä, että pitäisi olla nautintoa se elämä. Ei siinä sairauskierteessä, siitä haluaisi ihmisiä vetää pois. Meillä on se valinta, joka päivä sä voit valita. Mitä sä teet oman terveyden eteen? Lähetkö sä lenkille ja vähän liikut ja nukut hyvin, syöt hyvin? Et niin pienillä asioilla. Ja sit käyt vähän hoitoa itsellesi, että huollattais se itsensä. Me auto muistetaan huoltaa ja kaikki tällainen, mutta moniko muistaa huoltaa itteensä? Sit kun meille joku kohta piiputtaa, ja se olisi aina niin kun, tiedätkö, se ennaltaehkäisy, mun mielestä se tärkeä. Heti kun joku kolotus tullaan, niin lähdepä etsimään apua siihen, ettei se kroonistu se vaiva, koska se on aina hankalampi hoitaa. Koska itsekin ties tuon oman prosessin, että se on monien vuosien, niin kuin, että sä saat itse siihen tämppiin sieltä ylös sieltä sängyn pohjalta ihan oikeasti. Että se on pitkä prosessi ja kivinen tie, mutta sitten kun sä osaat hakea niitä apuja, niin avot. Tähän on Maija hyvä lopettaa. Kyllä. Kiitos. Kiitos.